and a spring home, Lemon and Nera. Äkkilikin on sellainen, jota voidaan normaalioloissa kilpailla ihan tällä pelkällä äkkilikin radalla, josta puhutaan, kun mukanaan nämä suuret massiiviset kontaktiesteet. Vähintään yhden koiraisen tasosta tulee osua sekä ylös että alas mennessä täällä näille esteiden siniselle pinnalle. Kuitenkin näissä maailmanmestaruuskilpailuissa lisätään kahta rataa, eli on myös meille täällä nähnyt hyppyrataosuudet, kun lasketaan yhteistulosta kahden radan osalta.